Abbas ottaa arskaa. Vuonna 1970 hän sitten ilmestyi Hercules New Yorkissa, Hercules in New York. Juoni on simppeli. Arnold Schwarzenegger näyttelee Herkulesta. Hänellä on vähän tylsää siellä jossain tuolla puolen. Ja hän alkaa tekemään kolttosia ja Zeus sitten lähettää hänet tuonne New Yorkiin. No siellä hän sitten vähän tapellaan ja esitellään vähän voimia. Ja sitten hän tapaa siellä puistossa, Central Parkissa hän tapaa sellaisen herrasmiehen, joka sitten ehdottaa, että hän alkaa yhdessä tekemään rahaa. Siinä hän tulee sitten voimamiesjuttuja siihen, eli vähän wrestling-juttuja ja nostellaan painoja. Ja siinä vaiheessa, kun raha astuu kuvioihin mukaan, niin siinä vaiheessa yleensä myöskin rikolliset sitten löytää tämän saman herran. No, juonesta sen kummempaa. Jutella vähän elokuvasta. Elokuvan budjettihan oli $300,000, joten todella pienen budjetin elokuvasta hän on sitten kysymys. Mutta lämpimäkseen sain kyllä huomata sen, että elokuva oli yllättävän hyvä. Mä olin ihan oikeasti vähän niin kuin hämillään jopa, että tää oli oikeasti hauskaa. Schwarzenegger näytteli oikeasti hauskasti. Sen murre on aivan uskomattoman vahva tässä elokuvassa ja se kyllä saa hymyn huulille, sanotaanko näin. Itse ainakin tykkäsin elokuvasta. Tämä on mukavan pituinen ja sitten tämä on niin halpa ja kömpelön näköinen elokuva, että sekin tuo sitten omat huumorivivahteet tähän hommaan. Mutta Schwarzenegger on oikeasti aika isossa kunnossa tässä ja oli hauska nähdä, että minkä näköinen hän oli sitten 70-luvun ja 60-luvun taitteessa. Oli kunnon hipin hörhelö hän toi jätkä oli, mutta helvetinmoisessa pattikunnossa. Tähtiä hän tälle pitäisi antaa. No, ei tällä nyt kauhean vahvasti voisi silleen antaa, vaikka mä tästä pidinkin, niin 2,5 tähteä saa riittää. Mun mielestä tää oli aika hyvä aloitus Schwarzeneggerin uralle. Jännä vaan, että hän ei sitten kuitenkaan 4 vuoteen tehnyt mitään. Abbas ottaa arskaa. Vuonna 1974 hän ilmestyi Schwarzeneggerilta semmonen elokuva kuin Happy Anniversary and Goodbye. Muuta semmoista leffaa ei löydy ja se on vähän harmi. Ja nyt sitten tulee teille katsojille pyyntö, että jos teiltä löytyy se leffa, niin please lähettäkää se mulle, niin mä voisin oikeasti katsoa ja tehdä sitten jälkeenpäin siitä arvostelun. Joten me siirrytään seuraavaan leffaan. Ja se on sitten vuonna 1976 valmistunut Stay Hungry. Tämä oli sitten niin sanotusti semmoinen elokuva, joka teki Schwarzeneggerin, joka oli Schwarzeneggerin eräänlainen läpimurto elokuva tuottajien ja ohjaajien silmissä. Jeff Bridges esittää Greg Blake-nimistä tyyppiä, joka kuuluu sellaiseen juutalaisen sukuun ja heillä on semmoinen erikoinen taktiikka, että he ostavat erilaisia liikkeitä pois, että he pystyvät myöskin ostamaan jossain kohtaa sen rakennuksen pois ja he silleen niin kuin pikkuhiljaa valtaa noita kortteleita itselleen. Ja tosiaan toi Jeff Bridgesin esittämä Greg Blake, niin hän saa sitten tehtäväkseen ostaa sellaisen punttisalin itselleen, jonka päätähtänä toimii semmoinen Joe Santo-niminen podari, jota sitten Arnold Schwarzenegger esittää. Ja hän sitten tutustuu vähän niihin ihmisiin, jotka työskentelee siellä punttisalilla. Ja samalla hän huomaa sen, että hän ei halukka tehdä kusisia niille niin sanotusti. Kyseessä leffan hän on ohjannut Bob Raffleson. Hän on näitä Jack Nicholsonin hobbyohjaajia niin sanotusti, ja hän on sen kyseisen leffan ohjannut, ja muun muassa postimies soittaa 2 ovikello, vai mikä tämä on, joo, soittaa aina 2, ja se, muun muassa sen hän on ohjannut, niin täytyy sanoa, että tämä ei ole Raffelsonin ehkä niitä parhaimpia elokuvia. Ja tämä oli olevinaan ilmeisesti draamakomedia. Mä oikeastaan komediallisia piirteitä löysin vasta viimeisillä 2 minuutilla, kun ne podarit hyökkäsivät sinne kadulle
poseeraamaan ihmisille, niin se oli jotenkin niin, niin absurdi kohtaus, että mä aloin niin kuin nauraa, että ei vittu ole todellista. Elokuvassa hän on muitakin hyviä näyttelijöitä, muun muassa Sally Field näyttelee Mary Date-nimistä. Se on niin kuin Joe Santon tyttöystävä, joka sitten kuitenkin rakastuu tähän Jeff Bridgesin esittämään Craigiin. Mutta elokuva oli oikeasti semmoinen, Schwarzenegger näytteli tosi hyvin. Sehän sai Golden Globin tästä parhaana läpimurtoroolina muistakseni. Ja ihan oikeasti ansaitusti sai, ja Schwarzenegger oli tosi hillitty rooli. Ja huomasi sen, että Bob Raffleson oli ohjaajana kyllä semmoinen, että hän kyllä osasi käsitellä Arnoldia, ja se oli hyvä nähdä. Ja ottaa huomioon, että tämä tosiaan Arnoldin kolmas elokuva, niin todella hyvään suuntaan hän on menossa, ja Schwarzenegger on taatusti aika itse tietoinen ollut, että mitä hän aikoo tehdä urallaan. Ja tämä on ollut yksi hänen välietapesta, ja mun mielestä hyvin onnistunut. Ja tähtiähän mä tällä nyt myöskin haluaisin antaa, ja tähtiä tulee 3 kappaletta. Olisi voinut olla hauskempia tälleen, eikä tämä ollut Bob Raffelsonin niitä parhaimpia elokuvia, saatika sitten Arnold Schwarzeneggerin tai Jeff Bridgesin parhaita elokuvia, mutta tämä oli oikeasti tosi vahva avaus Schwarzeneggerin niin sanotusti draamauralle, ja samalla hän teki myöskin hienon vaikutuksen sitten ohjaajiin ja tuottajiin ja Hollywoodiin, ja tästä lähtien tie oli valmis kirkkaisiin valoihin, ja hieno Arnold. Olet todella hienoja valintoja tehnyt urallasi, ja tämä oli yksi niistä. Abbasi ottaa arskaa. Vuonna 1979 tuli semmoinen elokuva kuin Villain, jota tähditti mies nimeltä Kirk Douglas. Ja tänne Eurooppaanhan se sitten tuli nimeltä Cactus Jack. Tämä kertoo sellaista Cactus Jack-nimisestä muukalaisesta, joka saapuu tonne kaupunkiin ja alkaa semmoinen ihan jäätävä sekoilu. Ja sillä sekoilulla ei ole mitään järkeä, eikä mitään häntä eikä päätä. Tämä on ihan vitun, siis ihan käsittämätöntä touhua. Tässä ei ole mitään järkeä tässä koko elokuvassa, vaan tämä on oikeasti tämmöistä helvetin sekoilua alusta loppuun. Tämä alkaa silleen, niin kuin, että mä mietin, että onkohan tämä niinku vähän vakavampi, tai siis silleen, onkohan tämä semmoinen hyvän tuulinen komedia, missä on vähän semmoinen vähän vakavampi ote, mutta siinä vaiheessa, kun se yritti hypätä sinne junan kyytiin, mä tajusin, että okei, tämä on niinku sekoitus slapstick-komediaa, semmoista ihme koheltamista, ja sitten sekoitus semmoista puhekomediaa. No mä sitten otin, vähän kävin katsoen, että hetkonen, kukas tän on ohjannut? No totta kai tän on ohjannut mies nimeltä Hal Needham. Hän on se mies, joka on ohjannut Konna ja Koukut ja ensimmäiset Kanuuna kuulaa rallit. Ja kyllä täytyy sanoa, että tää oli ensimmäinen semmonen todella virherooli Schwarzeneggeriltä, ja Schwarzenegger omassa kirjassakin muistaakseni tätä aukku. Hänhän näytteli sitä Handsome Strangeria, joka tulee kans, joka siellä kaupungissa pyörii. Ja leffassa on oikeasti vähän vitusti niitä huonoja puolia. Esimerkiksi lavastukset ei ole mun mielestä edes kauhean silleen hyviä. Ja sitten se puvustuksekin on, että niillä on vähän liian siistit puvut päällä sun muuta, ja sitten toi komedia on ihan helvetin paskaa. Ja mä ymmärrän, Kirk Douglas oli tohon aikaan semmoinen supertähti, ja Hal Needham oli tohon aikaan niin kuin superohjaaja, ja varmasti jokainen halusi hänen kanssa tehdä töitä, ja niin Kirk Douglaskin. Mutta varmasti mä oon sitä mieltä, että moni on sitä mieltä, että tää leffa olisi pitänyt jättää tekemättä. Ja niin on minäkin sitä mieltä. Tämä on oikeasti yksi huonoimmista ton ajan komedioista. Tässä yritetään olla väkisin hauskoja. Kuten Ville tuossa äsken sanoi, niin tämä elokuva vittuilee mulle. Niin ihan oikeasti mulle tuli myös semmoinen olo
täydellisesti ilmastu muuten, Ville, että mulle tuli semmoinen olo, että mulle vittuillaan nytten, että, niin kuin, että hei, sä katot tämän leffan loppuun ja me vittuillaan sulle tämän koko vitun leffan ajan. Ja tämä kestää melkein 90 minsaa ja tämä on ihan hirveätä paskaa alusta loppuun. Ja mä en osaa oikein tälle niin kuin, tästä oikein mitään muuta sanoa, muuta kuin että te varmaan arvoitte, että tähtiä tulee se ruhtinaalliset yksi kappale, että en suosittele kellekään, en edes Arnold Schwarzeneggerin ystävillä. Välttäkää tätä kuin ruttoa. Apasiottaa arskaa. Vuonna 1977 ilmestyi sitten tämä Arnoldin dokumenttielokuva Pumping Iron. Suomessa tunnettiin nimeltä Arnold on rautaa. Ohjaajia mä en saa olla sanoen, tämä elokuvan tarkoitus on joku ihan muu. Tässähän keskitytään tähän Arnoldin viimeiseen vuoteen, kun hän voitti Mr. Universum-kilpailun. Ja siihen, että miten hän siihen valmistautuu, miten hänen kilpailijat siihen valmistautuu, ja myöskin vähän käydään läpi tätä podaushistoriaa, mikä se on Kaliforniaan ja Los Angelesin noihin alueihin liittyy. Ja vähän tutustutaan tarkemmin myöskin Arnoldiin. Kuten Arnold sanoi, että kun puntille mennään, it's like I'm coming all the time, you know, and when I, it's no, it, let's woman, they coming. Arnoldi vetää meidän tuommoista läppää tuossa koko ajan. Sitten se polttaa välillä vähän pilveä ja sun muuta, ja, mutta mitä parasta tässä leffassa on se, että Arnoldi käy vittuilemassa näille kanssakilpailijoille, ja se vittuilu on oikeasti, Arnoldi on ihan sika hyvä siinä, se on todella kova vittuilee, etenkin tätä Lou Ferrignoa, eli tää Hulk-mies, niin häntä hän kiusaa tässä ihan helvetisti koko ajan, ja tää on niin hauskaa katsoa, kun se itse kilpailu alkaa, ja se näkee sen, että Arnoldi oli päässyt tämän Lou Ferrignon ihon alle, ja sen takia Lou Ferrignon toi kilpailusuoritus ei ollutkaan niin hyvä. Se, mitä täytyy sanoa tuosta leffasta, on kyllä ihan ehdottomasti se, että tämä on yksi mun lempi urheiluelokuvia Lämärin ohella. Ja oikeasti tämä tuo sen ton lähemmäksi podausta, sä et varmaan pääse. Totta kai nykyään tehdään eri podareista sitten todella sellaisia, todella henkilökohtaisia dokkareita, niin tämä oli varmasti ensimmäinen semmoinen todella, miten todella lähelle mentiin tätä hommaa. Ja samalla tämä on mun mielestä semmoinen eräänlainen opetusvideo, että tässä näytetään, mitä liikkeitä kannattaa tehdä tietyn lihasalueen kohdalla ja sun muuta. Ja tossa ne liikkeet tosiaan näytetään hienosti, ja sitten myöskin näytetään se podaamisen raadollisuus, eli se, että sun pitää ihan oikeasti nauttia siitä kivusta ja särystä, jossa meinaat niin kuin pärjätä tässä laissa. Ja oli tosiaan hieno nähdä, mistä Arnoldi on ponnistanut, eli tästä podausmaailmasta, ja tuli oikeasti lämmin mieli tästä, ja mä haluan antaa tähtiä, tää on mun oikeasti lempi urheiluelokuvia, ja tähtiä tulee helposti 4 kappaletta, kädet ilmaan. Kannattaa ihan oikeasti katsoa tää niinku avoimin mielin ja vähän silleen humoristisen silmin. Apasiottaa arskaa. Vuonna 1980 hän ilmestyi sitten Arnoldilta elokuvan nimeltä Jane Mansfield Story. Tähän kertoo siis, tää on TV-elokuva James Mansfieldin elämästä. Ja toi Arnoldi, hän näyttelee James Mansfieldin niinku miestä. Kyseessä on aika perinteinen semmoinen elämänkertaelokuva, eli näytetään sitä, että miten siihen glamouriin päästään, sitten alkaa semmoinen tasainen vaihe ja sitten alkaa semmoinen tasainen lasku, mitä sitten vauhdittavat päihteet sun muut. Arnoldilla on iso rooli tässä, totta kai hän näyttelee sitä miestä ja hän on semmoinen mies, joka yrittää ymmärtää niin kuin ihan loppuun asti niin kuin Janein touhuja.
No, mitä tästä nyt pitäisi sanoa? Ilmeisesti jotain TV-alan palkintojakin tää leffa sai. Ja täytyy silleen sanoa, että ton aikaan toi TV-leffat, niin oikeasti niihin on panostettu aika siistit. Että tässä oli lavastukset kaikki kohillaan, tässä oli puvustukset kaikki kohillaan ja ajan henki välitty hienosti päin näköön. Mutta kun tää aihe on niin kuin silleen, että tää ei kiinnosta mua pätkääkään. Koko Jane Mansfield, niin sehän oli kaunotaari, joka aikanaan niin kuin haastoi niin sanotusti Marilyn Monroe, mutta ei sitten kuitenkaan. Mitään isompaa roolia hän ei sitten kuitenkaan niin kuin saanut Hollywoodissa. Hän oli semmoinen niin kuin pimpomainen ja hän piti sen pimpomaisen, niin kuin, pimpomaisen semmoisen olemuksen myöskin siviilissä yllä ihmisille, niin alkoi tulee vähän silleen semmoinen, että esittääkö hän vaan sitä pimpoa vai onko hän sitä oikeasti. Mutta toisaalta tämä leffa ei ollut niin kiinnostava, että mä jaksaisin tästä sen enempää puhua, joten lyödään tällä sitten jonkinnäköiset tähdet. Tämä oli kyllä sitten loppujen lopuksi aika semmoinen TV-mäinen ja silleen näin. Ja sitten etenkin loppuhan oli tosi hutasten tehty, joten tähdet tulee sitten väkisinkin tippumaan aika alas. Joten tähtiä tulee sen 1,5 kappaletta. Mä jossain kohtaa olin ihan kahdessa senkin takia, että tää oikeesti näytti. Ajan henki oli oikeesti siisti ja omasta mielestäni tää ajan henki saatiin hienosti esiin, mutta kun elokuvan aihe on mikä on, niin ei oikein tällä asialle mitään voi, joten 1,5 tähteä saa riittää. Abbas ottaa arskaa. Vuonna 1982 ilmestyi sitten ehkä se Arnoldin, voisiko sanoa, että niinku Jenkki-yleisöllä semmoinen läpimurtoelokuva. Tämä ei vielä tehnyt Arnoldista niin kuin kansainvälistä tähteä. Eli Conan Barbaari. Kuuluisa kostotarina, missä tämän Conanin vanhemmat murhataan ja hänet laitetaan sellaiseen pyörään, mistä hänestä tulee semmoinen helvetin iso muskelikasa ja hän on ainoa, joka sieltä pyörästä selviää. Ja siinä hän sitten hän lähtee eteenpäin ja hänen isäntänsä hän tekee hänestä ihan kunnon samurain ja kunnon niin sanotusti barbaari ja kunnon miekkataiteilijan. Pian alkaa sitten lapsuuden muistot ottaa vallan ja sen jälkeen lähdetäänkin kostoretkelle. Kädet ilmaan, Herran Jumala, tämä on ihan oikeasti kaikkien aikojen paras miekka-elokuva, kaikkien aikojen paras barbaari-elokuva, kaikkien aikojen väkivaltaisin sellainen. Schwarzenegger on aivan uskomattoman hyvä tässä. Se ei kauheasti tässä puhu, mutta sitten kun se puhuu asiaa. Tässä on kauniita naisia, tässä on hienoja lavasteita, tässä on paljon verta, tässä on paljon practical-efektejä. You name it, tässä on kaikki mahdollinen kohillaan. Tässä on hienoa mystiikkaa. Voi Jessus, 5 tähteä tälle ihan ehdottomasti. Tämä on Schwarzeneggerin ehdottomasti top 5 elokuvia. Näitä tulee lisää, näitä 5 tähden elokuvia tulee myöskin Schwarzeneggerilta paljon lisää, mutta tästä se sitten lähti mun silmissä. Hyvä Schwarzenegger, jumalauta, se on itsetietoinen. Se on oikeasti vaatimalla vaatinut ja Milius on ymmärtänyt, mitä tässä ollaan niin kuin haettu, että tätä leffaa ei ole todellakaan lähdetty lapsille tekemään. Mullahan on ollut lapsena henkilökohtaisesti ollut helvetin hieno ja ilo ja kunnia nähdä kyseinen leffa elokuvateatterissa. Ja oli. Lapsena oli jo helvetin hyvä, vaikka mä pidin kuitenkin Commando ja Terminaattoria parempana elokuvana siihen aikaan, mutta mitä semmoinen 8-vuotias natiainen ymmärsi elokuvista mitään. Mutta kuten sanoin, 5 tähteä ja ehdottomasti yksi klassisimmista elokuvista koskaan. Abbas ottaa arskaa. Vuonna 1984 hän ilmestyi elokuva nimeltä Conan Destroyer, eli Conan tuhoaja. Oliko se hävittäjä? Hävittäjä. Joo, Conan hävittäjä. Kyseisen leffan hän ohjasi Richard Fleischer. Mies hän ohjasi myöhemmin sen niin sanotusti Conan elokuva, eli Red Sonian.
Konani palkataan hakemaan semmoinen timantti pois, johon voi vaan semmoinen prinsessa koskee. Ja siinä vaiheessa, ja se, jota Konanin sinne palkkaa, on niin kuin vähän pahis. Ja paha niin sanotusti kuningatar. Kuten tästä nyt jo selvisi, että nyt me ollaan jo niin hakoteilla tämän Konanin kanssa, eli tästä on tehty täysin fantasiaelokuva. Siihen asti, kunnes ne pääsee sinne linnaan asti, elokuva oli itse asiassa aika siedettävä ja jopa hyvän puolella. Mä olin jo sitä mieltä, että tämä oli hyvä ja siinä oli muutama hyvä practical effekti ja sitten oli huomattu, että budjetti oli saatu isommaksi ja lavastet oli isompia ja jengiä oli paljon enemmän kuvissa. Mutta elokuvan ongelmat hän tulee sitten sen jälkeen, kun ne tulee sieltä linnasta pois, sen timanttia haettua, niin tämä menee sellaiseksi vitun sekoiluksi ja semmoiseksi fantasiaksi, että ei saatana, että mun alku menee niin kuin, että okei, tämä on niin kuin, miten ne on päättänyt sen alun jälkeen siirtyä, että me tehdäänkin yhtäkkiä lasten elokuvaa. Ja mulla oli niin kuin silleen niin kuin, että miksi piti tehdä semmoinen lapsmainen, semmoinen hirviötappelu tohon noin, ja joka ei suostunut kuolemaan, kun sitä hakkas miekalla, vaan se kuoli silleen, että sä hakkasit peilejä paskaksi. Ja mulla oli silleen niin kuin, mä en niin kuin ymmärrä, leffassa niin kuin, tässä oli kaikki ainekset, että tää olisi voinut olla helvetin hyvä ja ihan Konanin veronen leffa. Mutta kun tossa on se väkivalta minimoitu, on lähdetty kosiskelemaan pienempiä ikärajoja, on tehty näyttävämmän näköiseksi. Schwarzeneggerkin oli jotenkin salonkikelpo, se ei ollut yhtään semmoisen likaisen oloinen, mitä se oli ekassa osassa. Ja jotenkin tuntuu, että Fleischerilla on vähän niin kuin ymmärrys hukassa. Se ei ehkä välttämättä ymmärrä, että mitä hän oli tekemässä. Ja kuten sanoin, alkupuolikas oli hyvä, mutta sitten alettiin tulemaan alaspäin ja lujaa. Ja mulla jossain kohtaa loppui se mielenkiintokin siinä kesken ja alkaa niin sanotusti puhelimen räplääminen ja kaikkien muuhun asioiden keskittyminen. Leffassahan näyttelee sitten muita sivuosia, niin Grace Jones näytteli, mikä se oli, Zula nimistä mustaa keppitappelia ja hän tappaa. Grace Jones on Grace Jones. Ja sitten tässä oli tietenkin, tässä oli myöskin Will Chamberlain, näyttelee Bumbata nimistä äijää. Se on iso mies, Will Chamberlain, niin se on entinen koripalloilija. Niin hän on iso mies ja hän mun mielestä sopi tähän rooliin aika hyvin. Hän oli sitten se äijä, joka teki niin sanotusti kusiset tuolle Konanille siinä lopussa, loppupuolella. Mutta valitettavasti tähtiä en mä voi valitettavasti antaa tälle mitään muuta kuin 2 kappaletta. Ja ne on maksimi. Ja sekin tulee siitä näin Will Chamberlainista ja alkupuoliskosta. Siitä tämä 2 tähteä tuli. Mä oon Arnoldin kanssa samaa mieltä. Tää leffa olisi pitänyt ehdottomasti jättää tekemättä, tai jos tää olisi tehty, niin tää olisi pitänyt tehdä ihan suoraan ajateltua vaan, että aikuisille tää leffa ja jätetty kaikki tää fantasia pois ja keskitytty vaan oleelliseen, eli väkivaltaan ja juoneen ja likaisuuteen ja kunnon semmoiseen veripaatokseen. Mutta ei, tästä lähdettiin tekemään jotain ihan muuta, joten 2 tähteä saa riittää. Ja arvokkas mitä, Apassin eka jakso nyt oli tässä. Ja ensi viikolla me sitten tietenkin nähdään taas uudestaan. Käy ottamassa Videospace haltuun YouTubessa ja käy tykkäämässä Facebookissa Videospacesta. Me nähdään hyvin hyvin pian. Arnoldi ottaa arskaa. Ensi viikko, moro. Eikö Apassi ottaa arskaa? Mitä? Ei kun Apassi ottaa arskaa, olisi pitänyt sanoa. Mä sanon uudestaan. Tää lopun. Mä sanoin sitä. Ei kun mä sanoin, että Arnoldi ottaa arskaa. Joo. Joten ensi viikolla nähdään. Apassi ottaa arskaa.